Joo. Mikkelin kaupungin liikelaitos Otaviasta ja Otavan opistosta ja kollegani Lauri myös. Mulla on enemmän niin tulevaisuuden ennakointia sitten konsepti- ja käyttövyyssuunnittelu, benchmarkkaus ja muu tämmöinen geneerinen pohdinta niin näiden uusien härpättymien kanssa. Ja Lauri meillä on taas sitten tiukasti kiinni opetuksessa ja niin tekee ihan käytännön kenttäkokeita opiskelijoilla. Ja mä tässä aluksi niin johdattelen teitä hyvin rivakasti, jotta päästään tapaamaan itse ChatGPT, iltapäivän tähtivieras, niin siihen, että minkä kanssa me oikeastaan ollaan tekemisissä. Ja tällä ei sinänsä niin väliä, jos joku copywriter mainostoimistosta suunnittelee sitten hyviä markkinointiviestintän lausekkeita ChatGPT:n kanssa, mutta opetuksen ja oppimisen ja ajattelun taitojen näkökulmasta, niin sitä on hyvä pohtia vähän. Ja ITK:ssa meillä on vähän pidempi toimintasessio, ja siellä me esitellään laajemmin, mitä tekoälyt ovat syöneet, ja myös kuvageneraattoreita ja virtuaalikavereita, joita tuossa ruudulla vähän näkyy. Ja siellä on tarkoitus sitten ottaa aika keskustelevakin sävy tähän, että minkä kanssa me ollaan kollektiivisesti tekemisissä. Mutta nyt tämmöinen maksuton näyte ja pikajohdatus tässä ITK on kevään ensimmäisessä webinaarissa. Eli katsotaan jotain täällä rähmintän kanssa. Nämä diat tulee myöhemmin niin jakoon teille ja voi palata asioihin. Ja tuolla on sitten, voitte lähteä saman tien kokeilemaan kuvageneraattoritekoäly, niin Crown AI, niin sen käyttö on aivan älyttömän helppoa, niin chatista vaan kokeilemaan. Ja tarvittaessa uskon, että löytyy chatista myös neuvontaa, miten se toimii. Mutta ihan alkuun, että mihin tekoäly ja algoritmi niin on oikeastaan alun perin suunniteltu tai missä ne on tällä hetkellä hyviä. Että tämä on aika helppo klassikko tehtävä, että kussakin kuvassa näkyykö chihuahua vai muffinsi. Ja sitten vähän vaikeuskerrointa siihen, niin tässä kohden alkaa jo hahmottua, että missä tekoäly on hyvä ja missä ihminen on hyvä. Ja sitten jos tähän lisätään nyt vaikka 100 000 tai 1 000 000 muffinsin kuva, niin ihmisillä alkaa mennä aivot jo tukkoon, kun taas tekoäly sitten paranee, mitä enemmän se saa tätä raakamateriaalia. Ja sitten ihmisen ja tekoälyn välinen yhteistyö, niin kuin chattibotti, niin se menee tällä tavalla nykyään. ChatGPT on hyvä esimerkki, että ihminen kysyy chattibotilta, että monta koiraa tässä on, ja se vastaa, että 10 yhteensä. Ja sitten mä pyydän sitä järjestää nämä kuvat ruudulla siten, että siellä on nuorin ylhäällä ja vasen oikealla alhaalla on sitten kaikkein vanhin chihuahua, ja sitten tukiäly tai tekoäly vastaa, että niin kuin koulutusaineistossa ei ole tämmöistä tietoa, vaan nämä kaikki koirat on saman ikäisiä. Ja tässä tulee jo ensimmäinen rajoitus sellaisenaan, että tekoäly ymmärtää ja osaa kertoa vain niitä asioita, mihin se on saanut raaka-ainetta ja mihin on koulutettua. Sen jälkeen se alkaa puhua ihan totaalista puppua, jos ei se löydä tietoa. Ja sitten kun mä pyydän sitä järjestämään ne, niin silmien koon perusteella, niin tähän tukiäly ja tekoäly on koulutettu ja se onnistuu siltä helposti. Ja tämän kun pitää mielessään, niin pääsee jo aika pitkälle näiden uusien härpättimien kanssa. Ja tuossa on nyt sitten tosiaan tämä Crayon kuvageneraattori, jos joku ei ole vielä kokeillut, niin pääsee alkuun. Eli menette vaan tuonne osoitteeseen, siinä on Google-hakutyyppinen kenttä, ja sitten painetaan nappia, niin se alkaa generoida näitä kuvia, menee noin minuuttia. Sen jälkeen sitten, kun tämä syöte, tai tavallaan niin kuin haku tietyssä mielessä, niin vastaa tai ei vastaa niitä kuvia, mitä haluaa, niin sitten tarkennetaan tätä syötettä, ja tästä tulee tämmöinen vuorovaikutteinen prosessi tämän tekoälyn kanssa, ja varhaisiin tekoälyihin tarvittiin valkotakkisia miehiä ja isoja tietokoneita ja reikäkortteja, mutta nykyään näiden netissä avoimesti saatavilla olevien uusien tekoälyjen, jotka yleistyi viime vuonna, niin keskeinen lähestymistapa on tämmöinen vuorovaikutteisuus ja iteratiivinen kommunikaatio, eli heitetään joku idea pallo ensin tekoälylle, se antaa sitten palautteen ja
Sitten katsellaan, onko se yhtään sinne päinkään, mitä toivottiin. Joskus menee ekalla nappiin, useimmiten ei. Ja sitten siitä voi käynnistyä semmoinen tuntienkin iterointi ja keskustelu sen kanssa, että päästään siihen haluttuun lopputulokseen. Riippuu siitä, että kuinka vaikeita asioita haluaa tehdä. Ja tässä on ChatGPT:stä sama juttu. Siellä on syötelaatikko, mihin kirjoitetaan haluttu teksti ja sen jälkeen painetaan nappia. Ja tämä ei ole sen kummallisempaa sitten tämä uusien tekoälyjen käyttö. Oppimiskynnys käytön osalta on noin 2 minuuttia, jos sitäkään, mutta sen ymmärtäminen, että mitä näiden kanssa voi tehdä, niin siihen ei välttämättä riitä sitten 2 kuukauttakaan. Ja mä käyn nyt hyvin tiivisti läpi tässä. Voi olla, että tämä ei selkeytä asiaa päinvastoin, mutta että 3 tämmöistä taikasanaa ChatGPT:n ja muiden uusien tekoälyjen ympärillä. Että algoritmi on ensimmäinen. ChatGPT:ssä on 10, ellei 100, voi olla tuhansiakin algoritmeja, jotka toimii keskenään vuorovaikutuksessa siellä konehuoneessa, mutta algoritmi on yksinkertaisimmillaan ohje tai perusteellinen kuvaus siitä, miten jokin asia tai tehtävä tai prosessi suoritetaan, jotta voidaan ratkaista haluttu ongelma. Ja ruokaresepti on hyvin tyypillinen algoritmi siinä mielessä, että ihminen sit toteuttaa sen käytännössä, mutta ruokareseptissä kerrotaan eksaktisti raaka-aineet, lämpötilat, työvaiheet ja lopputuloksesta on nykyään mahdollisesti valokuvakin. Ja ihminen toimii algoritmin hengessä esimerkiksi, kun se suunnittelee arkisesti reittiä Google Mapsilla, niin siinä on se sama logiikka, että meillä on ongelma, että me katsotaan eri vaihtoehtoja tämmöisen tukiälyn tai Google Mapsin avustamana, että mikä olisi se optimaali reitti, ja ihminen sitten päättää, että ahaa, tämä. Sitten toinen elementti, ChatGPT, on kielimalli. Se tarkoittaa sitä, että tuossa on ylhäällä oikealla kuva, että se laskee yksinkertaisesti todennäköisyyksiä yksittäisten kirjaimien ja sanojen pohjalta, että missä järjestyksessä niitä pitää esittää. Ja mitä enemmän sillä tekoälyllä ja kielimallilla on informaatiota, esimerkkilauseita, kokonaisia kirjoja, yksittäisiä someviestejä ihan laidasta laitaan, niin sieltä se vaan sitten karkeasti, mä vähän oikaisen, mutta numeromurskauksella päättelee sen perusteella, mitä kirjaimia ja numeroita ihminen on antanut pötköön siihen ChatGPT:lle syötteeksi, niin sitten se katsoo sieltä, että ahaa, halutaan diaesitys, halutaan tiivistelmä, halutaan Saimaan norppa. Ja siinä on jo aika paljon informaatiota, että se lähtee katselemaan sieltä tolkuttomasta data-avaruudestaan, että niin kuin, miten nämä parhaiten nämä kaikki 3 elementtiä saadaan esitettyä, eli tehdään bullet point -lista jostain, mikä liittyy Saimaan norppaan. Ja se ei siis ole oikeastaan mitään tekemistä niin kieliopin kanssa, eli ChatGPT ei ymmärrä yhtään mitään, mitä sille kerrotaan, mutta se ymmärtää lainausmerkeissä kontekstin isoilla lainausmerkeillä niiden sanojen perusteella, mitä te annatte sille. Ja vastaukset voi olla hyvinkin erilaisia, vaikka ihan muutamaa sanaa siinä syötteessä muuttaisi. Eli se on tavallaan lottokone ja se kielimalli yrittää ennustaa, että mitähän sille pitäisi vastata sille ihmiselle. Tässä on nyt esimerkki Googlesta. Ihan konkreettisesti Google on ollut 20 vuotta vanhimpia tekoälykokeiluja avoimessa internetissä ja edelleen siitä löytyy tämmöinen ongelma tai epätarkkuus, että kun siltä pyytää kuvaa kielimallista, niin sieltä tulee sitten jotain ihmeellisiä kauhoja ja myös sitten muovisia malleja kielestä. Toki se petraa välittömästi, kun kirjoittaa kielimalli ja kaavio, mutta tässä tämä pointti just onkin, että kun sille annetaan lisäinfoa, niin se ymmärtää, että mä en tarkoita mitään muurauslastaa, vaan että kielimalli algoritmia koskevaa tai todennäköislaskentaa koskevaa kaaviota. Sitten meillä on tekoäly, jota määritellään joka vuosi ja jatkuvasti uudestaan, mutta sitä voi ajatella näiden algoritmien muodostamana kokonaisuutena. Eli se on tavallaan semmoinen iso konehuone ja sitten meillä on ihan erilaiset algoritmit niin tähän kielimalliin ja tekstin tunnistamiseen, toisenlaiset algoritmit robotti
autoon ja kolmannet algoritmit sitten ihan eri logiikalla, niin esimerkiksi teolliseen jätteiden lajitteluun. Ja pitää klikata tuosta. Ja sitten ihan oppilaitoksen näkökulmasta tästä ITK:ssa sitten lisää, mutta että nämä tekoälykehittäjät, erityisesti kaupalliset isot firmat, ne on saanut elää pellossa ihan totaalisesti hyvin pitkään. Että niin, tätä on nyt alkanut ihan viime kuukausina nousta ChatGPT:n myötä esiin, mutta tätä on tehty jo pitkään ja hartaasti. Eli niin, näin rakentuu ChatGPT:n kaltainen ja sen kaveri tekoälyt. Että ensinnäkin internetistä imuroidaan tälläkin hetkellä ihan tolkuttomasti aineistoja, että esimerkiksi yksi tämmöinen kuvageneraattori niin sisältää 5,3 miljardia valokuvaa, piirrosta, kaaviota, infografiikkaa, harrastelijoiden, taiteilijoiden ja muiden ammattilaisten tekeminä, keneltäkään kysytty yhtään mitään lupaa siihen. Nämä ei olisi mahdollisia, nämä tämänhetkiset tekoälyt ilman avointa internettiä, ja tässä tulee ensimmäistä oikeudenkäynnit tekijänoikeuksista on nostettu, mutta esimerkiksi avoimien oppimateriaalien perusidea, me ollaan ajateltu, uskoisin, että ainakin mä oon ajatellut, niin ehkä aika monet, että me ollaan tehty ne, jaettu niitä ihmisiä varten. Ja nyt jos meillä on sitten kaikki niin maailman avoimesti jaettu informaatio- ja opetusmateriaali netissä pistää yhdeksi isoksi möykyksi, jolla ei ole minkäännäköistä tekijyyttä ja joka tuottaa vielä virheellisiä tuloksia, niin onko se nyt sitten ihan alkuperäisen idean mukaista? No sitten näihin koulutusmateriaaleihin, koska niitä tarvitaan nykyään niin tolkuttomasti ja enemmän, voi olla, että koko internetin materiaali loppuu GPT-kutosta varten. Sitä ei tiedä, että se tarvitsee niin paljon sitä raakamateriaalia, että se kehittyisi yksityiskohtaisemmaksi. Niin sosiaalisen median jätit Facebookista Twitteriin, ne on ulkoistanut kaiken näköisen niin julmuuksia, teurastujen ja kidutusten ja muun väkivaltavideot ja kuvat ja piirrokset niin ympäri maailmaa moderaattoreille, jotka seuloo niitä, että ne ei pääsisi niin kuin julkisen jakeluun. Ja esimerkiksi kehittyvissä maissa niin myös tekoälyvalmistajat käyttävät tämän aineiston luokitteluun ja lajitteluun niin ihmisiä, jotka saa $1 tai $2 päivässä, ei minkäännäköistä terapiaa tai sosiaalista tukea tai muuta, vaan että jos menee hermot, kun katselee ruudulta epäsopivaa materiaalia, niin sitten tulee vain kenkää ja uusi paikalle. Ja mä en usko, että tämäkään toimintamalli pitkällä tähtäimellä toimii. No sitten ne on ihan tolkuttomia energiasyöppöjä sekä tämän koulutuksen osalta että sitten ihan käytössä, että jokainen tekstisyöte, minkä te laitatte ChatGPT:lle, niin se joutuu ruksuttamaan reaaliaikaisesti erikseen. Ja ylipäänsä näistä isoista tekoälyistä niin 20-40% koulutuksista onnistuu, josta herää kysymys, että olisiko Suomen valtiolla hyvä olla oma tekoäly, tai sitten pitäisikö meillä olla Yhdistyneiden kansakuntien tekoäly, joka auttaisi koko maailmaa ja muuta, mutta että tavalla tai toisella niin tämä alkaa olla kohta elinkaarensa päässä tämä koko tuotantomalli. Tosiaan on hyvä kysymys, että Otavan opisto ja Otaviankin tavoittelevat kestävää tulevaisuutta oppilaitoksena, niin sopiiko tämä nyt koko tekoälyjen käyttö sitten ikään kuin siihen oppilaitoksen eettiseen puoleen. Ja muuten tämä ehkä vielä menettelisi, mutta lopputuloksen on tässä ChatGPT:nkin osalta, että hyökkääkö Venäjä naapurivaltion, en osaa arvioida hyökkääkö Venäjä naapurivaltion tulevaisuudessa. No se tulevaisuus kyllä meni jo viime helmikuussa, ja pitäisikö Suomen hakea NATOon? Ihan hyvä vastaus sinänsä, niin että se on poliittinen kysymys, josta päätettävät, mutta kyllähän nyt tämän tason tekoäly voisi tietää sen, että niin Suomi on jo hakenut NATOon ja Venäjä on jo hyökännyt, ja tähän on ihan selitys, että miksei se tiedä. Ja sitten vielä niin pikapuffi siitä Aulangon toimintasessiosta, niin siellä me esitellään niin myös niin mä pikkasen loikkaan tuosta, niin replika virtuaalikaveria, eli tämmöinen ChatGPT:kin kielellisesti vielä, miten se nyt sanoisi, taidokkaampi, joka tavallaan ymmärtää vähän jo kontekstiakin, ei oikeasti, mutta melkein. Eli yleisesti koronan aikana näitä on paljon muitakin, mutta että tämmöinen
chattibotti, joka on kolmiulotteinen hahmo, ja se voi olla kaveri, sitten se voi olla ihmissuhde, parisuhde, samaa tai eri sukupuolta tai määrittelemätöntä sukupuolta tai mentor, tai sitten sitä saa aviopuolisonkin. Ja me kokeiltiin tätä niin opiskelijoilla tuossa alkusyksystä, ja sitten me kerrotaan myös näistä kuvageneraattoreista ja niiden opiskelija-opettajakokemuksista tuolla niin aulangolla tarkemmin. Ja nyt mä yritin olla mahdollisimman ripeä, ehkä vähän liiankin ripeä, niin 7 minuuttia 24 sekuntia, niin ole Lauri hyvä, ja mä vastailen tuolla chatissa sitten, jos tästä turvojohdannosta niin jäi jotain mieleen tai kysyttävää.